mun näkökulmassa vaan näyttää siltä, että jos joku sanoo, että pelaaminen on huonoa nuorelle tai ylipäätään se on pahasta, niin ne katsoo esimerkkejä, jotka ei päde kaikkiin. Että niin kuin, on totta, että joillekin ihmisille saattaa olla ongelma, mutta niin kuin, se on harrastus siinä, missä kaikki muutkin. Että se digitaalinen ympäristö ja peliympäristö, niin ne on olemassa olevia maailmoita nuorella. Että se on ehdottomasti, siis nuorisotyön pitää olla kyllä siellä. Että siihen ei ole niinku kahta sanaa, että ei ole mitään syytä, miksei se nuorisotyö siellä olisi. Koska se, että olet nuorisotyöntekijä, niin sulla on joku mielikuva tai siis kokemusta ja ammattitaitoa siihen, että sä kohtaat nuoria ja kasvatat nuoria, niin sitten se tapahtuu vaan verkossa ja se ei ole sen kummempaa. Sun ei tarvitse välttämättä tietää pelaamisesta mitään, sä pystyt olemaan silti siellä niin kuin vaikka pelikasvattajana toimimaan. Nuoret pelaa siellä joka tapauksessa, että miten siihen saadaan sitten se nuorisotyö mukaan, koska se on kuitenkin sellainen ympäristö, jossa tarvitaan kasvattajaa. Se on haastava ympäristö tällä hetkellä, mutta se on sellainen ympäristö, missä olisi tosi paljon työtä tehtävänä. Pelaaminen osana nuorisotyötä nousee monessa Keski-Suomen kunnassa esiin. Toimintana ja lähtökohtana on se, että saada ne nuoret lähtemään johonkin mielekkääseen toimintaan sieltä kotoaan. Se on melkein niin kuin se pääjuttu, että tulla niin kuin samankaltaisten nuorten kanssa samaan tilaan pelaamaan, jota ne varmaan tekisi muutenkin jo siellä kotona. Ja sitä kautta me päästään sitten jututtamaan niitä nuoria, että olisiko heillä, että niin kuin semmoista hetkeä, että ne rupesivat ottamaan koppia siitä omasta elämästä, eikä jäisi sinne kotinurkkiin pyörimään. Siinä niin kuin ideana on se, että opetetaan nuorille pelin kehitystä eri aloista, niin kuin ohjelmoinnista, grafiikkaa, musiikkia, suunnittelua, mitä kaikkea pelikehitykseen liittyy. No, se on sellainen hauska, rento, niin kuin, no, harrastus, että se niin kuin, mä olisin oppinut tosi paljon just nimenomaan niin kuin, pelin tekemisestä. Ja kuitenkin mä haluan niin kuin, tulevaisuudessa vähintään jollain tavalla olla niin kuin, tehdä pelejä. Niin. Itse ainakin on vähän huomannut sitä, että on enemmän ollut niin kuin, vähemmän on niin kuin, halua ruveta ryhmässä tekemään jotain, että pitää tulla jonnekin paikalle. Että esimerkiksi 4H:lla perinteiset 4H-kerhot. Niin ei välttämättä toimi enää niin hyvin, mitenkä sitten tämmöinen etänä tapahtuva peleihin liittyvä asia, koska nuoret pelaa muutenkin. Jos nuoret eivät tule luoksesi, niin miksi ei viedä kaupunkia Minecraftiin, jossa voi miettiä nuorten kanssa tulevaisuuden kaupunkisuunnittelua, että mietitään, että onko siinä jotain mahdollista. Yksi iso, mikä sitä nousee, siellä on semmoinen, sillä hetkellä, olisiko se ollut joku 10-12-vuotias tyttö, joka miettii, että olisi tosi kiva, kun siinä kirjasto- ja kaupungintalon vieressä on semmoinen tapahtuma auki, että olisi siistiä, jos siinä olisi semmoinen nuotiopaikka. Ja sitten se mallinti sen tavallaan siihen Äänekoskeen. Ja sitten sitä vietiin vähän eteenpäin, niin sitten kaupungin päättävä taho oli enemmän, että no ketkä siinä nyt tulee käymään nuotiolla, voi elämä, kun ei ole hyvä tämmöinen. Ja niin, että se lähti vähän väärille raiteille tämmöistä oikeasti nuoren hyvästä ideasta. Entä miten kilpapelaaminen sopii oikeasti nuorisotyöhön? Äänekoski oli mukana e-sportsin ja nuorisotyön yhdistävässä Pitti-liigassa. Vaikka puhutaan nyt kilpapelaamisesta tässä, niin tämän toiminnan täytyy olla kuitenkin nuorisotyöllistä. Ja kilpapelaaminen toki sisältää tosi paljon sellaisia asioita, mitkä ei välttämättä istu nuorisotyöhön, mutta sitten se kuitenkin mahdollistaa tosi paljon nuorisotyöllisiä asioita. Kilpapelaamisessa, kuten kilpaurheilussakin, on kuitenkin niin kuin joukkuepuolella tosi paljon sellaisia normeja, joita täytyy noudattaa, ja niissä on myös paljon hyviä asioita. Se oli mun mielestä mielenkiintoista niin kuin nuorisotyön näkökulmasta se, että sitten tavallaan oli sellaista niin kuin joukkuemaista toimintaa nuorisotilatoiminnan tai niin kuin nuorisotoiminnan sisällä. Se oli aika oiva paikka sille pelikasvatukselle ja sille, että kuitenkin jos mietitään noita verkkopelimaailmoita, niin sieltä 2000-luvun alusta, mistä ne on yleistynyt, niin ne on ollut aika tommosia nuorten miesten itse luomia kokonaisuuksia ja ympäristöjä, jossa on sitten myös pätenyt heidän säännöt ja lait. Niin et siihen pääsi tosi hyvin taklaamaan, että päästiin keskustelemaan niistä asioista, että millä tavalla ihmisten kanssa käyttäydyt. Sillä ei ole mitään merkitystä, että näet sä ne niinku kasvotuksen vai ootko sä verkon yli heidän kanssa keskusteluissa, että sun täytyy käyttäytyä toisia ihmisiä kohtaan kunnioittavasti. Ja sitten ne, jotka oli iältään vanhempia ja
pelikokemusta enemmän, niin he rupesivat ottaa haltuun niin kuin niitä nuorempia ja ohjaamaan heitä. Ja viimeis yksi juttu pelaamisesta. Mulla on ehkä niin kuin sellainen loppukommenttina, mikä tekee jotenkin mieli sanoa, niin on se, että miten niin kuin tärkeää on, miten tärkeää olisi, että me nimenomaan kuunneltaisiin kaikessa nuorisotyössä, kuunneltaisiin ja kysyttäisiin konkreettisesti niitä nuorilta, että mitä ne haluaa ja millä tavalla ne haluaa, että asioita tehdään. Me saatiin pleikkari vitoset hankittua esimerkiksi nyt tänne näin, ja sitten mä ajattelin, että nyt ei kukaan muu halua tehdä mitään muuta, kun nyt on niin, tämä on kovinta ikinä. Ja olin vaan, mä järjestin nuokkarille jatkuvasti niin kuin kaiken maailman turnauksia ja kisailuja ja tälleen näin. Ja sitten ei tästä ole kuin varmaan puolitoista viikkoa, niin yksi nuori vaan silleen ohi meni sanoi, että aina noin vaan pelaa. Ja sitten siinä niin kuin pysähtyi itse, että nyt on ehkä just käynyt tälleen, että on liikaa innostunut. Ja sitten mä tajusin, että mulla on ehkä siinä niin kuin 4 nuorta, sitten mulla on 15 nuorta, jotka tekee jotain ihan muuta. Mä itse koen, että toi on se meidän yleinen semmoinen kompastuskivi, että sitten kun, varsinkin silloin kun me itse innostutaan jostakin, niin sehän silloin, että sitähän me totta kai halutaan tehdä kanssa. Että just se, että jos me innostutaan pelaamaan, niin silloinhan me pelataan. Sitten ne muut toiminnot saattaa jäädä siinä sitten just sivuun.